Eurooppa elää vaarallisimpia aikoja vuosikymmeniin. Venäjä käy Euroopassa julmaa sotaa Ukrainaa vastaan. Eurooppaa yritetään horjuttaa ulkoapäin ja myöskin sen yhtenäisyyttä nakertaa sisältäpäin. Me ollaan nyt veden jakajalla. Käperrymmekö sisäänpäin? Annetaanko periksi epädemokraattisille, autoritäärisille johtajille? Ryhdymmekö kulkemaan laitaoikeiston vetämänä hämärälle polulle kohti menneisyyttä? Meidän demareiden viesti niin täällä Suomessa kuin koko Euroopassa on kirkas. Me uskomme, että näistä suurista haasteista huolimatta Euroopalla on mahdollisuus niistä selvitä. Ei ainoastaan selvitä, vaan nousta uuteen kukoistukseen. Meidän Eurooppa on globaali toimija, joka tarjoaa täällä Euroopassa turvallisen kodin ja inhimilliset työehdot kaikille. Meidän Eurooppa on rauhantekijä, mutta joka ei anna periksi kansoja alistaville diktaattoreille. Kokoomuksen liuku kohti laitaoikeistoa heikentää Suomen asemaa ja koko Eurooppaa. Nyt on aika sanoa jo riittää. Lähetetään yhdessä vaaliuurnilla viesti: pystymme parempaan.